Seuraavaksi vinkki juhannusyönä taikoville. Perinnetiedon mukaan naiset ovat jo vuosisatoja kierineet alasti ruispelloilla tai keränneet kukkia tyynyjen alle löytääkseen kumppanin itselleen. Taikuuden ammattilainen esittelee nyt modernin juhannustaijan. Ehkä muistoa sateisesta juhannuksesta. Se on minun sydämeni sinulle. Haluatko sä tämän vai tämän? Sä haluat sen, loistavaa. Laita käsi tiukkaan nyrkkiin, minä otan tämän. Jos katsot oikein tarkkaan. Ja jos sitä jotkut alkaa naimahommissa tekemään, niin olkaa hyvää vaan, minun luvalla saatte tehdä. Että onhan se erittäin hieno taika, temppu taika.